Se on loppunut. Jaa, silloin sanottele. Mutta eikä velho tule ole vihainen. Kyllä minä nyt vaan on. Heittäkää Poltetaan se rohkea. Velhojen huuto, elikkä velho, perustetaan kerho. 1, 2, 3. Velho! Perustetaan kerho! Pervo. Eikä velho enää. Ei velho ei nyt pysty enää. Liian hapopesta. Velho ei pysty. Nyt kävi näin. Velho näyttää olla ongelmia. Vatsakipuja. Pahalla. Vatsa sekaisin. Eihän velho vaan kiipää henkeä, ei. Äsken olisi velho nuorikkaalla. Kyllä nyt laulattaa. No niin. Ei please. Arvokkaa kuinka kauan mä oon ollut joku kiven sisällä. Oi. Kyllä se varmaan patoutumia tulee. Siinä varmaan paljon. Nyt tekee mieli niin paljon laulattaa, että laitetaan kaikki vaikka sellainen biisi kuin 97. Bohemian Rhapsody. Jei! Kaikki tietää. Viinin kappale.